No niin. Täällä olemme jälleen lihanuijan parissa. Tähän väliin voin ruokajuomaksi suositella Tammiluodon viinitilan kuivaa 7% siideriä, koska kävimme siellä tänään ja tämähän on erittäin maistuvaa, joten Oho, kippiskulta. kippis. No niin, näin on leivän kannikkaat kääritty paikoilleen ja tähän sitten kyytipojaksi virolaista Spring Onion Lace sipsejä. Näinkö kirolaisia vittu ole? No, Virosta saatavia. Oikein semmonen kunnon kasa tohon. Jatketaan tää rustiikkilinjalla, niin Ja vittu taas puolet lakanalla. Ei jumalauta. no, se kuuluu tähän henkeen. Ja näin voisinkin sanoa, että ruoka on katettu. Lupasin tehdä siis rouvalleni maailman parhaan camping-aterian ilman lämmitystä. Joten tässä ole hyvä. On valmis annos. Thank you. Ja ei muuta kuin suuta kohti ja ensi kerralla luvassa levyarvostelua mahdollisesti. Poisonista. Ehdottomasti. Bret Michaels on kova jätkä. Joten näihin kuviin ja tunnelmiin palaamme asiaan. Lihanuja kuittaa ja kiittää. Kiitos rakas kuvaamisesta. Moro. Moro.